Välkomna till Siljav Line. Juu, eli nyt ollaan tässä Silja Lainilla, apiristeilyllä ja tämmönen on meidän meininki. Ollaan tässä vähän jo otettu ja juu, ja mä ajattelin tässä kohta mennään laulaan karaokeen ja pidetään täällä hauskaa ja sen semmoista. Valitettavasti tuli nyt missattua karaoke. Nyt laitetaan vähän likoamaan rahaa pelikoneeseen. Juu, eli tässä on sitten tämmönen niin sanottu pelikone, mistä pitäisi saada joku haluamansa tavaraa. Mä en oo aikaisemmin kokeillut tällaista, mutta nyt kerta se on ensimmäinenkin. Mä yritän saada yhden Angry Birdsin tavaran. Niin, ota se. Se siitä. Nope. Nothing. Kolikko sisään. Lukittiko se? Hää. Mitä hemmettä? Ah. Nyt tää vasta alkaa. Jaha. Heti tuli voittoa. Pitäis. Voi hemmetti. Mitä tää loput rahat? Jaha. Ei me 3 euroa voittojakaan. No sitten pelataan nekin. Sitten vähän. Panosta vähän alempaa. Ei pysty. Täytyy vähentää pikku. Pidetkö se onkin paraksella pelot mennyt? No niin, siinä meni vaikka kaikki. Joo. Tässä on meidän hotellihuone. Tässä mä nukun, tossa on ikkuna. Veroton kauppa. On tuossa. Tässä musiikkia täällä soitetaan. Tällaisia ovat merimaisema päivällä. Elikkä nyt me ollaan Ahvenanmaan satamassa. Tässä pieni pysähdys, sitten matka jatkuu.